Nyt olisi tarjolla oikein mukavaa tämmöistä pikku sähköautoa. Tämä on oikein loistava. Semmoiseen kaupunkipyörittelyyn. On halpaa ajamista. Pistää aina latinkin kotipihalla ja sitten jos menee töihin, niin työpaikan pihalle varmaan saa latinkin. Kaupunkipyörittelyssä on oikein näppärä tämmönen. Ja oikein siisti peli. 91 000 kilsaa ajettu vaan. Ei oo pahasti. Oikein siistin näköinen sisältö ja ulkoa. Sieltä tulee latauskaapelia mukaan. Siinä on normitöpseli ja sitten noihin teholatureihin. On kiva ajella, kun ei oo minkäännäköisiä ääniä niin jos on lyhkäistä työmatkaa, niin tää on oikein hyvä valinta semmoseen kaupunkipyörittelyyn sitten se. On siisti. On siisti. Siitä lähtis. Hyvä sähköauto.